Ja nyt seuraa vaarallinen temppu, ja mä kerron alkuun, että miten tämä salaisuus toimii, ettei kenellekään tämä temppu mene väärin. Sillä tässä tempussa vedetään liina suoraan kaulan läpi. Mutta niksi piilee siinä, että ennen kuin menette esiintymään, niin työnnätte tämän liinan tänne kauluksen sisälle tästä edestä. Vain siten, että se on tästä edestä näin piilossa. Ja sitten sen jälkeen kannattaa muistaa, että kumpi on kumpi liinan pää. Eli otatte ne täältä takaa esiin näin. Mutta kattokaa, ettei ne mene ristiin tuossa valmisteluvaiheessa. Kato, kun se olisi tosi nolo, että kun tuutte esiintyä ja ne on ristissä jo alun perin ja sitten tempasette ihan täpölä tästä näin, niin sitten se on vähän toisenlainen temppu siinä kohtaa. Sitten menette vaan taustaverhon taakse odottamaan ja odottelette niin kauan, kun esitys alkaa, pistätte vaan aloitusbiisin soimaan. Pyydätte porukan koolle, otatte liinan päistä kiinni, sanotaan taikasana. Ja niin sit se vaan näyttää siltä, että se menee suoraan kaulan läpi, vaikka itsekin huomasit, että tässä ei ole mitään järkeä. Ja sinäkin huomasit, että mä oon muuten ihan ok tyyppi, mutta ihmisenä epäonnistunut. Mutta ei kannata kuitenkaan laittaa näin, koska tää on tosi huono. Och samma på svenska. This is very bad. Jotkut laittaa vielä nämä päät näin ristiin ja jotkut laittaa vielä tästä solmun päälle. Solmun kun laittaa, niin ääni menee vähän kääksi tästä vaan kunnollakin. Niin saatte solmun siihen keskelle. Hyvä. Oli kiva huomata, että porukka tykkäsi tästä tempusta. Kertoo jotain luonteesta.